Hei, hyvää iltaa Helsinki! Hyvää iltaa, ihana olla täällä. Helsinkiin on aina kiva tulla tuolta Joensuusta kaukaa ja kiva olla täällä. Tehdään silleen, taputtakaa kaikki pariskunnat, jotka olette tavannut baarissa. Onks täällä semmosia? Hyvä, siellä sivulla te olette tavannut baarissa. Mikä baari ja milloin, onko kauan aikaa sitten? Oli Milliklubi. Milliklubilla. Kaveri käräytti. He olisivat varmaan varin eri baariin, mutta hyvä. Niin, siis, miten kauan aikaa siitä on? 3 vuotta. 3 vuotta, okei. Mitkä teidän nimet on? Mies? Olli. Olli ja Elina. Olli ja Elina ovat löytäneet toisensa baarista, Milliklubilta, kännissä. Se on jännä siis, että oikeesti ihmiset niin kun etsii seuraa baarista. Siis niin iso asia elämässä kuin se, että elämänkumppanin löytäminen ja parisuhteen solmiminen, niin kyllä se on fiksua kännissä tehdään. Se on siis jännä. Siis, hyvä, kun Elinakin todennäköisesti lähtenyt Milliklubille tämän käräyttäjäkaverin kanssa. Lähtenyt miettinyt silleen, että tänään käy flaksi, tiedättekö, että nyt löytyy elämäni rakkaus. Täältä Milliklubilta se löytyy. Semmonen fiilis. Olli on ollut siellä ihan helvetin päissään jossain baaritiskin siellä, tiedättekö siellä, ja Elina on vahingossa sitten potkassut korkkarilla Ollia ja Olli on noussut sieltä jumalauta ja Elina on, siinähän on, herra jumala. Elämäni rakkaus ihan suoraan polvini edessä. Se on hyvä. Se on hyvä, mutta se, että se on iso asia elämässä. Mä niin epäilen, että Ollikaan niin ei rakentaisi esimerkiksi taloa päissään. Hyvä, kun nyt 3 vuoden päästä hän mietti sitten, että mikä vittu tässä meni vikaan, kun homettahan tässä on ihan saatana. Sitten Elina vaan, no päissään rakensit tätä. Ei silleen yllätä. Se on hyvä, he ovat nyt olleet yhdessä jonkun aikaa tässä, niin Olli tulee nyt tulee sitten helvetin kännissä kotiin. Tiedättekö, samassa kunnossa kuin silloin, konttaa siihen, oksentaa eteiseen ja Elina tulee sitten siihen, että miksi sun piti juoda Olli taas? Miksi sä käyttäydyt tuolla tavalla? Oot sä taas juonut? Herran jumala. Olli on sitten aivan lopussa. Mutta rakas Elina, just tämmöisenähän sä muhun ihastuit. Että sä rakastat mua just tommosena, kun mä oon.